Edustaja Petrolle 2014 Metsäpuiston alueella käynnistyy ihan näillä näppäivillä. Kirrin koneiden käynnistys. Tämä on muuten paikalla ilmeisesti Pohjoismaiden ainoa käyntikuntoiset Kirrin koneen valmistajia kehitysolaisen koneen. Ja näihin tutustumme syvällisesti 10.40 ensimmäisen Kirrin koneen käynnistysäädössä yhteydessä. On perustettu Fortan Club Finlandin lippu liehumassa ja rauta ja petrooli. Täällä on myöskin nähty jo koneharrastajien Suomen eliittiä. Kaikki harrastajat, kaverit ovat saapuneet tämän viikonloppuna tänne Riihimäen. Riihimäen metropuisto ja uskomaton määrä. Yleensä meillä alkaa tähän käynnissä tapahtuman purkumaavaari ja sen jälkeen keskustellaan jo aloittavasti uudesta tapahtumasta. Näitä maanmoottoreita, niin pakkaahan nyt maanmoottorit käynnissä. Tässä tämä lähtee liikkeen. Peräkärryn ja sen mönkin ja molemmat samaa vahvaa. On mulla iso Thank you.
Kari Arkonen. Kari, tulpa kertomaan sitä vai sitä, niin tervetuloa Kari sieltä Tornion seudulle. Käyttää sitä, niin ne tuokkivat siihen. Stirling-moottoria ja vaikka kuin on metsästetty, niin tiettävästi niitä ei Pohjoismaissa enempää. Kuuma ilma koneen periaate. Joka tapauksessa näitä laitteita ruvettiin valmistamaan ja sen jälkeen on sitten valmistava koneita nimellä Motoren und Maschinenfabrik Otto Pötker. Joka tapauksessa tulempia pohjoisuusalueella joutui tänne itävyöhykkeelle kuuma koneita ja valmisti niitä. Sitten löytyy alueella myös lapsille oman Fortsonin tai kuorma-auton naput. Yeah.
Ja nyt pitää olla kyllä jo raikuva tapluun. Kappale otetaan vielä aina. Kouluaattona oli lämpimämpää kuin juhannusaan. Yleisö, haluan vielä kertoa sen verran tuosta voimakoneesta, kun siinähän on tehtävien suhteen tuollaisella voimakoneella, niin oli tällaiset selkeät hierarkia, että tuo syöttäjä, joka tuonne koneeseen tuota viljaa syöttää, niin se oli yleensä se arvostettu tämän masinistin lisäksi, eli niitä nyt ei ihan nyt eri pöydässä syötetty, mutta se oli niinku ihan siinä arvoasteikossa korkeimmalla tasolla oli nämä masinisti ja syöttäjä. Sitten tietysti tuo jyväottaja oli yleensä sellainen vanhempi mies, että niin se on sellaista lepposaa hommaa siinä ja tota niin sanotaan tarkan miehen hommaa. Sitten poikaset oli sitten täällä yleensä täällä koneen toisella puolella, kun tuli kaikenlaista runsua sieltä, niin olivat niissä. Ja useimmissa koneissahan oli sitten tuon oljen vastaanotto, niin ne putosi sellaiseen suppiloon, joka sitten lietsoksi sanottiin, niin tuota lietso vei ne sitten vähän kauemmas ja saattoi puhaltaa suoraan laille tuolta alempaa, mistä toi Keijo nyt justiin on käsin tonkimassa. Tai naista, niin tuota, silloin se kävi kaikkein sujuvimmin. Et siinä oikeastaan, mitä mieleen tuli. Noiden maamoottoreiden osalla voisi todeta, että kyllä se Suomen koneistuminen ja motorisoituminen, se on hyvin, hyvin varhasta perua. Polttomoottorit jo 1800-luvun viimeisinä vuosina. Jaha ei tosiaan ole, tai sitten paikallismoottorina. 1900-luvun ensimmäisen kymmenäitä Helsingin moottoritehtaan. Pitkäikäiset osoittaa pitkästi mukana pysytelleet Nelki Wikström vuodesta 1906 ja Olympia. Kaksikin tärppipaikkaa aurinkokustannuksella on tänään. Aurinkokustannuksella on tarjolla. Meillä on erilaista traktorikirjaa, konekirjaa. Onko kysyntää ilmennyt? Kyllä, kiitos, oikein mukava. Yllytetään vähän lisää, että tosiaan kun perheen nuorimmat tuossa innostuvat, niin täällä on sitten traktoriaiheeseen jatko-opistumiseen ja onnistumiseen. Täällä paikallahan on etuyhtiö ja kuuluisimpia nopeimerkkejä ollaan siis huolvuossa tää sitten sillä toteutunut. Mutta mitäs tää mukaan Suomeen valtakuntana huolvuossa tää sitten? Tähän tilanne on semmoinen, että henkilöautojen määrä on Ja tosiaan, eli tämä hotelliporukka ja vanha kaveri ja
Kato kummallekin puolella. Ajoneuvo, näyttelijä, orkesteri, tuuli stadion. Kuten oikein lasitin katsomaan tänne tuon liikkeen, osaaton tiimoille, että täällä tuotamalla. Joo, tässä näkyy olevan aidosti ylimieskavärinen tuo. Ja jos ei tuommoisen erotusosallakin, että on se muutakin tehnyt kuin raktoreita. Valmiiksi on sodan jälkeen totta kai. Jos ei muuta, niin yrittää edistää tätä meidän kerotoimintaa semmoisella perikaipäätä, vaikka se on meilläkin joululainen ja totta kai. Nähdään ensi vuonna myöskin valtakunnallisilla veteraaneilla, mikä on niin kuin traktorin syvin olemus. Siirrytään eteenpäin, tulkaa Leuland. Ja mun täytyy tunnustaa, että mulla on kotona yksi Nuhuvin paita, ja Petrolissa on tarjolla. Kiitos. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin me ollaan isolla joukolla tahtalla keltoa. Tuonut hedelmää paljon. Ja tänne on aina mukaan. Nyt sitä paina ostoksia vaikka traktoria on. Täällä on aika paljon tätä ostoksia tarjolla. Metästäkin hyvin, kun se keula meni vähän sillä hangessa koholla. Ja minullakin on paljon lapsuuden. Tällä hetkellä päivän hyödyn artikkeli on ollut paidat. Kiitoksia. Pikkasen pelottimia ja nyt on luvattu, että marrasuussa kylmelee. Jarkkokin, eikö Jarmoko se? Joo, Jarmo, niin Jarmokin on kuulemma, se näkee kuvasta, joo. Mä en virkkaa mitään tällä erää. Kiitoksia teille ja hyvää yleensä. Tämä on kahdekin. Alkuperä. Voisin sanoa, että todellinen höyrykoneasia. Maastokoneosastolla, niin siellä saattaa bongata itse sinun pellon asteri. Traktori esillä ja täällä on mahdollisuus. Mikä tämä jo
Joo, kiitoksia vaan. Tällainen riviviljelykäyttöön tarkoitettu malli ja rakenteeltaan seurustaa 30-40-luvun. Mulla on niitä lampasoja. Ja vastustelua, että vauhtipyörä. Käytännössä suoraan vauhtipyörä, mikä on Kampiakselin päässä, sojottaa tuosta koneen. Kerrotko sinä myöskin tästä teidän kerhosta kaikkein oleelliseen? Ja nimi on Samu Kaunisto ja tässä Zonderikerhon kerhon puheenjohtajan toiminta. Koitetaan kerhona, että me ollaan osa tätä tapahtumaakin järjestävää Sporting Club Finlandia. Ja tässä on niin ajatuksena se, että kuitenkin tiedetään, että kappalemääräisesti Zonderin merkkinä, Zonder ja Lans, mitkä on siinä harrastajaporukassa kuitenkaan ole, niin tällä, että me ollaan yllättäydytty yhteen tämän suuren ja mahtavan. Hetkellä T-rejauksessa on noin satakunta jäsentä ja kasvaa päin, niin kuin tietysti aina. Ihmiselle, kelle ei ole konetta, eli tervetuloa kaikki, ketä vaan kiinnostaa historiaan. Sitten tuossa 50 lopulta tiukasti kietoutunut Euroopalle ja perusti siellä konepajan. Pitääkö tämä tieto paikkaansa, vai onko minä ihan itse keksinyt tämän? Seppä Zonder enemmänkin aurapuolta lähti kehittämään aikanaansa ja myöhemmin sitten 1900-luvun puolella myöskin traktoripuolelle, mutta mistä tästä tietysti tietää, ihmiset on liikkuvaisia ja tekevät monenlaisia asioita siellä sun täällä ja eihän sitä tiedä. Vaikka löytyy sen hyvin ja juotus sopivasti. Kyllä on, ja otos on huopoisen potuus. Konemiehet on todellisia konemiehiä. Ei kyllä Samu saa tuo vielä käyntiin. Keravalla syntynyt viihdetaiteilija Jani Wikholm vielä tänne esiintymään kello 15. Ja vähän sen aiheuttama muutos, se on hetkauttanut hyvin paljon. Yksi iso asia, mikä metsäpuolella on tapahtunut, on se, ja tämä on aiheuttanut myös yhtään kilometriä niistä ei ollut rakennettu eikä suunniteltu autoliikennettä varten. 30-luvun mittaan päästiin hiukan aloittelemaan sitä maantierakennusohjelmaa ja valtatierakennusohjelmaa, mutta se homma sitten tummetuista syystä katkesi. Vasta 50-luvulla päästiin oikein vauhtiin tietyömailla ja samaan aikaan tehtiin paljon. Voimalaiva. Miksi tuohon kahville? Me tullaan siihen. Tervetuloa maansiirtokoneiden puolelle ja täällä on Timo Lehmonen Kuusankoskelta. Tupakin mittainen taulukulma. Minä yritän se täyttekinen. Thank you.
lentäjien. Sotilaita, pitääkö tämä tieto paikkaansa? Joo, joo, kyllä, kyllä. Mikä kone täällä sinua tässä näyttelyssä eniten sykähdyttää ja ootko käynyt jossakin ratissa? Se on valmiina ja täällä ainakin muutamat naiset tuolla kyseli, että milloin se... Peru. Heikki Luoma kirjoittaa uutta sarjaa, joka on yrittäjistä ja ehkä samanlainen, jota te maalaiset... Sinä tiedät maansiirtokoneista paljon enemmän kuin minä ja Atri... ...minä olen nähneetkään. Ja kun tosiaan tuossa on rakentamista ja peruskorjautta, niin niissä tarvittiin, kun ei kestänyt mitään raskasta liikennettä ja aika pitkään. Kuljetusyhteyksien rakentamiseen. Jälleenrakennusajan Suomessa sitten tuli uusia tehtäviä, pelkon raivausta. Sitä vartenhan perustettiin aivan uusia yhtiöitä. Traktoreista oli Joken ja Dou. Kannattaa muistaa, ne olivat sitä saksalaisvalmisteita, joita tienrakennustyömailla ja ei muistakin, niin kaivaa-alueissa pelkästään ovat käyttäneet. Rakennus ei ollut koneellista. Ei kyllä luvulla ensin ollut koulupoikana etätöissä tievaltiolla, niin alkaa työmaa-alueella. Ovat huomanneet saman asian, että tämä on mahtava tapahtuma. Ja edellisenä päivänä toin katsomaan. Löytyy manajat, löytyy myös Volvoja ja Scania.
Se sitten jäi sinne se hyvä, me saamme niitä lukea. Fortsan Club Finlandin shoppi kerhossa. Vai Tuomo vai Pekka, eikö Juho se oli? Täällä on tehomyöjät paikalla ja pikkusen jamaalla pääsee ihan hyvin. Olet Fortsan Club Finlandin. Miksi Ulkoi lähtee tuonne Riihimäen kaupungille kello 15 ja sitten 15.30? Tämän on saatu tänä vuonna. Rauta ja Petra olivat juhlissa, ovat niitä aika itse täältä pois tarkkana henkilöautoiksi. Hyvinkin mukava valikoima sellaista autoista. Varhaisemmalta ajalta esimerkiksi tapaus, että kohteena voi olla vaikka sellainen kaksi. Neljä Seti kone. Iso.